Pirkanmaan käräjäoikeus laittoi tiedoksi annon, että teillä on maksamatta niitä niin saatanasti, mutta kun en maksa, niin en maksa. Voi voi. Tai pikkulinnut on vähän visertäneet, kun nytkin harakat näkyy ja linnut visertää, niin tossa linnut viserti vähän meikäläisen suuntaan. Että tietty taho ihmettelee ja miettii, että olenko minä Niilo 22 hommaamassa GoPro 9 ja ne siellä siitä nyt keskustelee, että nyt se hommaa GoPro 9. No millä rahalla? Maksaa 500. Niin millä rahalla semmoinen nyt hommataan? 500, ajatelkaa 500 maksaa, niin ei mulla ole sellaisia rahoja, kun ne niin väittää, että joo, sillä on sellaiset rahat, että se kohta ostaa GoPro 5, GoPro 9, niin kuin sitä 9 ja ne siellä, niin sitä ne ruotii nyt. GoPro 9 se hommaa, jos sekin kohta hommaa. Ja sitten taas lällätellään katsojille niin saatanasti. Sitä me siellä nyt ruolitaan nyt. Brasilia hävisi ja putoisi kisoista pois. Uusi kun tulee, niin uusi on aina paskaa. Niinhän se on nähty joka paikassa, että kun uutta tehdään, niin se on aina paskaa. Kun on vanha, se on hyvä, mutta sitten kun tulee uutta, niin uusi on aina paskaa. Näinhän se menee. Jos tulee uutta, se on aina paskaa. Ja näin se menee. Ei uusi ole yhtä hyvä kuin vanha. Jahas, kiinni jäin. Mitäs täällä juodaan? Jäin kiinni. Piti ihan salassa ottaa sillä, ettei mitään hätää. Nyt jäin kiinni. Vilkku. Videolla näkyy. Nyt jäin kiinni. Koffia täällä juodaan. Jäin kiinni. Sori. Pahasti jäin. Koffia täällä vedetään ja... Hyvä Ylilauden Jonnet. Niistä pitää. Joo, kyllä sieltä tulee Suomen tulevaisuus on aika vaakalaudalla, jos Ylilauden Jonnea katsoo. Ei voi muuta sanoa kuin huuhuh ja vielä kerran huuhuh. Sieltäkö tulee Suomen tulevaisuus näihin kuvia tunnelmiin. Niin mitähän toi Ylilautainen meinaa? Mutta ei siitä sen enempää. On se kyllä paskapaikka. On se kyllä, että ne jaksaa tollasta väittää ja sitten ylläpito kattoo läpi sormien, että antaa mennä vaan, ei meitä kiinnosta. Mutta ei siitä sen enempää. Herkutellaan näihin kuviin. Ja tunnelmiin. Nyt se on saatana lattialla. Pyrkee! Loppu! Rahaa niin paljon, ettei paskalle taivu. Se raha ei pyöritä minua. Minä pyöritän rahaa. Minä rahaa pyöritän. Rahaa ei pyöritä minua. No janotti.